No useamminkin. Se on viettänyt tässä se Kummakoskun on kelvannut noin kaudet. Joo. Yksinäinen vasa. Onpa tullut kuvia. No niin, pitkästä aikaa ruokinnalle on ihan hyvin kaalit tosta lähtenyt, kun kaveri kävi tuomassa tänne vähän kaalia ja siinä on porkkanakasa tuossa vieressä ja punajuuria on tuotu ja ihan hyvin on tuntunut kelpaavan nämä materiaalit, mutta tässä ei nyt oikein näy kuitenkaan mitään tuoretta jälkeä, jos mä oikein on kattovina, niin toki viime yönä tuli vähän luntakin, niin katsotaan tosta toi kamera. Hirvi näkyy käyneen, jos se väärin kattele, niin yksinäinen vasa, mutta ei ihmekään, kun ei ollut tuossa pöntössä, tai oli noi kaalit huvennut ja niin poispäin. Ei täällä paljon peuroja näy, meinaa hirviä pelkästään. Siinä näkyy, on täällä ainakin emä ja yksi vasa käynyt pyörähtämässä jossakin vaiheessa kanssa, mutta ei mitään ihan hullumoisia kuitenkaan. Pistetään kamera takaisin ja kaadetaan vähän lisää kauraa tonne pönttöön. Mulla on tuolla vielä yksi tynnyrillinen kauraa, niin tuodaan se tohon. Noin. Siinä kun sain kaurat kaadeltua, niin pasahti mieleen, että taidanpa käydä vielä hiukan nopeasti kyttäämässä, kun oli asekin vielä takakontissa. Ja usein kun kaataa tuoretta kauraa sinne, niin tuoreet hajut niin saattaa tuoda uteliasta porukkaa mukanansa. No niin, tervetuloa matalaan majaan. Tulkaapas kattoo tätä. Tää on tämmönen koppi kaikilla mahdollisilla mukavuuksilla, mitä löytyy. Ja täällä vietetään useampi tunti sitten aina kun tänne tullaan. Ja tossa on kamiina meikäläisellä vasemmalla, missä pystyy pistämään lämpöä tänne pesään. Ja sitten tässä on pari ikkunaa tuossa oikealla, jos tää tarvitsisi joskus kääntää tää koppi. Tää on rakennettu tämmösen jalaksen päälle tää koppirakennelma. Sitten on leveämpi ikkuna, josta näkee ton ruokintapaikan tuolla edessä. Ja mä avaan tästä sitten ikkunan aina auki ja pistän tosta noin vähän superlonia väliin ja tollain. Ja siitä pyssy sitten läpitte ja siitä näkee kiikarinkin sitten. Ja tässä saakin sitten istua parhaimmillaan aika usein tunnin. Se on muuten aika jännä juttu, kun nykypäivänä kun miettii, että kännykän kanssa ei meinaa pystyä olemaan enää käymään vessassakaan ilman, että kännykkää selaisi, niin
tässä kun istuskelee 5-6 tuntia, niin ei tarvitse kertaakaan katsoa puhelinta. Ja monet on kysynyt, että miten se oikein on mahdollista, että miten tässä jaksaa istua niin pitkään, mutta mä ajattelen itse sillain, että se suurin jännitys tulee siitä, kun ei tiedä oikeastikin, että joka ikinen sekunti voi olla se, kun tuosta mettänlaidasta paukkaa tuohon peltoon joku eläin ja pääsee ampumaan, mutta viritellään tähän pytispaikka kuntoon ja katsotaan, mahtaisiko sitä tänään tulla. Tässä on jo aika monta iltaa saanut istua ilman, että on näkynyt mitään, niin mutta toivotaan parasta. Siinä muuten kerkiää ajatella aika monenlaisia asioita, kun tuolla kopissa istuu. Se on hauska, kun ajatukset virtailee ihan vapaasti. Ja tarpeeksi kauan, kun tuijottelee tonne mettänlaitaan, niin siinä rupeaa vähän tuntua, että puskatkin jo rupeaa liikkumaan. Rupeaa silmät tekemään tepposiansa hämärässä. Mä siinä aikani odottelin ja kattelin ja sit mä ajattelin, että taidan tehdä sillain, että tuun illalla vielä uudestaan keskiyöllä. No mä lähdin siinä sitten puolen yön tuntumassa, kun olin saanut vähän lämmiteltyä ja syötyä ja oijottua jäseniä, niin kokeilemaan uudestaan. Ajattelin, että nämä yön pikkutunnit on yleensä ollut aika tuottoisia tässä kyttäilymielessä. Mutta en ihan siinä vielä lähtiessä arvannutkaan, että minkälainen asia mua siinä kytispaikan lähistöllä odottaa, kun muistan sen hetken aika elävästi, kun ajoin siihen kyttöyspaikalle johtavalle tielle ja katsoin, että herranen aika, että nyt on aika iso jälki kyllä tiellä. Ja hyppäsin autosta ulos ja menin taskulampun kanssa katsomaan. Ajattelin ensin, että se saattaisi olla ilveksen jälki, mutta ei se sitten ollutkaan, kun mä sitä lähemmin kattelin. Joo, tosta ne on tullut ja mennyt tätä tien viertä jonkin aikaa tästä ja sitten mennyt tässä näkyy ihan selvästi kahdet jäljet, kato toiset tonne oikealle tai tosta hiukan oikealta ja toiset menee tästä vasemmalta ja tässä näkyy aika hyvin toi koko taas. Jalan kokoinen on jopa siitä on menty. No ei siinä muuta, kuin ajattelin, että kun nyt yöllä ollaan liikenteessä, niin mennään nyt kuitenkin kyttäämään. Vähän kyllä siinä kyttäyskopille mennessä kävi mielessä, että mitäs jos satunkin saamaan jotain, niin joutuuko tässä vielä tappelemaan saaliista, mutta tuskinpa nyt kuitenkaan. Siinä itse asiassa ei tarvinnut kovinkaan kauaa edes odotella, kun kattelin, että hetkinen, että nythän sieltä joku pilkistää mettän laidasta. Ja peurahan sieltä tulla tepsutteli ihan todella varovasti ja pikkuhiljaa siihen pöntölle. Ja mä ajattelin, että nyt on sitten mun hetkeni ja rupesin ottaa ampuma-asentoa ja peuraa siinä ristikkoon. Ja juuri kun mä olin saanut hyvän asennon, niin eikös mun kyttäyskopin pellikatolle tipahda joku käpy sieltä, niin peura selvästi pelästyy siinä ja mä otan äkkiä varmistimen pois ja ajattelin, että tohon mä sitä livautan, mutta kerkiän vielä. Mutta ei, kyllähän se kerkes lähtee sitten juoksemaan omille teilleen, niin siinä oli sitten loppuyö hiljasta ja mä
aamuyöllä joskus 4-5 aikaa pakkasin kamppeet ja ajattelin, että nyt on luovutettava ja jätetään toiseen kertaan sitten. Mietin niitä sudenjälkiä vielä, että tunnistinkohan mä eläimen oikein, mutta asia varmistui, kun seuraavana päivänä yksi kyläläinen oli itse asiassa nähnyt aamupäivällä siinä lähistöllä sudet. Ja sieltäkö lähtee voit? No niin. Moro! Ei tykännyt olla kuvattavana. Ei. Se on niin kuvauksellista sorttia. Sanois Markku, mikä on koiramiehenä parasta? Parasta tässä on nimenomaan koira. Jaa. Oo. Mä täällä tän aikana olisi, jos mulla koira ollut. Jaa. Täällä viittisin kylmässä ollut. Koskaan se ei oo kiukkuinen, kun mä menen kotiin. Aina häntä heiluu ja hyppii ja riemuttelee. Koiramiehet oli viemässä koiriansa kuumille paikoille ja hieno jahtipäivä oli starttaamassa. Ja samaan aikaan muualla metsästettävällä alueella passimiehet organisoituu omiin passeihinsa. Tuttuu paikka. Mutta meikäläinen hyppäsi Tuomaksen kyytiin, jolloin tänä vuonna on ollut ihan kauhea tuuri peurajahdissa joka kerta ja siihen luotettiin tälläkin kertaa. Sanoisin, mikä on se hyvän tuurin takana tänä vuonna. Onko sulla jotain aamurituaaleja? Mulla on mikä se olisi hyvän tuurin? Pekonimunakas. Pekonimunakas. Sillä Kunnon vahva aamupala ja eli toisin sanoen pannullinen kahvetta naamaan aamulla ja niin. semmonen teräksen kova paskalla käyminen. Siinä lähtee. Siitä sitten. Toivotaan, että osuu kohdalle sitten. Mulla on semmonen tapa muutenkin, että mä en tiedä siis, mä oon yrittänyt, mä en pysty istuu passista Jaa. tuolilla ollenkaan. Mä en Sä oot seisovilta. Mä seison aina, Jaa. mä en tiedä mikä siinä on. Kun oot seisaltaan, niin sitten kun se tilanne tulee, niin oot sä niin periaatteessa paljon enemmän valmiina jo silloinkin. Tuo on toi tuo. Varmaan semmoinen. Tuo on toi tiepätkä. Sinne. Kuusikkoon eikä mennyt sinne, saatana tiehikköön. Ja mutta eihän siinä on joku mäennyppylä. Vai ollaanko mennyt siihen? Siellä meni. Siellä meni. Peurapukki juoksi meidän passin ohi niin perkeleesti. Mennään siihen. Saattoi jäädä kameraan. Kauhea polkuminen. Toistaiseksi näyttäisi tuuri ihan jatkuva. Tästä pystyisi ampumaan. Niin paljon Tonne, niin jäädään tänne. Päästiin Tuomaksen kanssa passiin, niin alkoi olla kaikki valmiina siihen, että koiramiehet voi päästä koiransa irti. Ja ei muuta kuin jahti käyntiin.
hyvään paikkaan meni. Ei oo vielä ainakaan ihan suoraa viivaa. Mutta vähän lähti niinku poispäin kyllä. Tää on niin pieni mäki, että tästä ei tiedä, onks tässä voi olla ihan hyvin tyhjä tää mäki. Niin juu. Syksymällä tässä kyllä aina oli melkein peura, kun tähän tuli vähän koiraa treenaamaan. Volta taisi löytää sitten jotain. Aivan. Voitto siitä otti heti ajon ensimmäisenä ja samaan aikaan toisaalla Lötjönen oli jättämässä omaa Iiro-koiraansa ihan uunituoreille peuranjäljille, jotka oltiin ihan vasta löydetty. Tuoksuuko joku? Tuoksuu jäljet siitä. Mikä on? Täältä tuli 2. Meni niin perkeleellistä kyytiä, koitin kyllä, mutta eka meni ainakin ohitte. Meen kattoon tuota toista kohtaa. Tosa. Verta. Niin on. Tänne tarvitsisi saada koira, kyllä täältä löytyi vähän verta. Tuli. Mikä toi? Siis ne kummakki mä en oo siis lähtenyt tonne perään kummakkiin jatkomatkaansa, mutta kyllä täältä jotain suolenkrab tai mä en tiedä oikein miten tää jotain ihraa löytyy ja karvoja. Juu, voittaa jo molempia. Kyllä täällä on kamala kasa karvojakin ampumakohdalla. Karvoja täältä löytyy pirusti ja nahkaa ja sitten vähän verta, mutta hyvin vähän, mutta voidaan me nyt tosta lähteä katsomaan tuota jälkeen eteenpäin Nikon kanssa, vai? Otetaan tosta maamerkki tehdään tohon. Joo, mä voin jättää repu. Mä jätän repu. Joo, jätä repu. Usko, että Kun ei pisaraakaan näy verta tässä matkalla, kun mä kävelin. Tässä on joku lähtenyt, toi on isompi jälki, toi. Semmonen helvetillinen pölläys siitä kävi, kun siihen osui. Noniin!
Sieltä se löytyi, hei. Löytyyhän se. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Vasikka se oli. Se lähti eri kohtaa. Se otti hypyn siitä aukeen kohdalta vielä tänne. Jaaha, no niin. Tasa heti kun päästiin vähän matkaan, niin siellä oli tällaista. Koko vähän väliä. No tähän. Pekonia. Ja sitten rupesi olemaan suolia ja... Hyvä voitto. Hyvä ajo. Hyvä ajo. Iso vasa. Oo. Hienoa. Hienoa, että löytyi, hei. Tuossa on peurat näin ja tehnyt polun meille. Mennään sitten. Siitä vaan. Ja kyyti. Ja kyyti. Tuomas, viimeiset kommentit ampujalta. Kyllä se taas natsas. Tuuri kävi. Toisaalla oli Iirokin saanut ajettua peuran passimiehen passiin. Ja onnistunut päivä oli tää kaiken kaikkiaan. No niin, morjesta vaan. Tässä on nyt tapahtumassa aika nopeasti mielenkiintoisia asioita, kun ollaan menossa Lötjösen kanssa Kytikselle. Ja tulin tuossa justiinsa hiihtämästä ja törmäsin Lötjöseen ja puhelin, että nyt on niin komea kuutamokeli, että nyt on kyllä pakko mennä Kytikselle. Ja mä sanoin, että mä lähden hei kuvaa, jos sulla on Kytiksellä ollut tavaraa, mutta meikäläisellä nimittäin lakannut peurat käymästä jostain syystä tuossa Kytiksellä, niin mennään kattoon saadaanko mitään. Mä lähden tuohon Lötjösen tykö tästä ajelee ja kello rupeaa tulemaan puolta yötä pikkuhiljaa. Kato! Sä et lähde tänään mukaan. Neljän aikaa viime yönä. 5:20. Laittanut kuva. Se on tullut niinku täyteen tuo kamera. Joo. Se ei ota enää vastaan, mutta siellä on, katos. Mutta onko siellä ollut käyntiä kuitenkin? On. Kato vaan. Siinä on ja ne on tullut, 2 aikaa viime yönä. Joo. Tuolla on 2 vasikkaa kuulee tuon pytyn takana, kato. Juu, kato vaan. Mamma näyttää mallia siinä. Joo. Nämä on pikkusen verran kevyet, nää huopatossut. Ihan niin tyhjän päällä kävelis. Lähdetään klampsiin sinne, niin ei parane kyllä asiat puhutaan valmiiksi. Ei Joo. kauheasti. Nimittäin ne voi olla jo, ja jos ne lähtee sieltä nyt livohkaan menneen, niin kyllä ne takaisin hetken päästä tulla. Niin. Oi. Tässäkö te olette pitänyt autoa? Mä luulen, että me kävellään täältä saakka, ei vielä vähän. Joo. Yleensä mä tästä kävelen. Avaimet mä jätän paikalleen, että tätä kukaan ei vie. Tuuli käy tuolta. Joo, se on hyvä. Joo. Ne tulee justiinsa myötätuuleen tänne, mistä ne nyt viime aikoina on yleensä tullut. Joo.
Tää oli ihan äärettömän mielenkiintoinen yö, mikä tästä yöstä tuli. Kello rupesi lähenee jotakin 2 suurin piirtein, kun ruvettiin ensimmäistä kertaa näkee hiukan elämää mettän laidassa. Sieltä tuli ensinnä yksinäinen peura ihan hiljakseensa ja sykehän siinä tietysti joka kerta nousee, kun sä näet, että nyt alkaa tilanne lähentyä. Mutta tosi jännä juttu, että peura pelästyi jotakin. En tiedä yhtään, että mitä siinä tapahtui. Niin pomppi pois vaan ja se tilanne meni siinä ja odotus taas käyntiin. No joku tunnin päästä suurin piirtein huomasin, että 2 taitaa tulla, että mettän laidasta tuli toinen pellolle ja toinen jäi hiukan metten puolelle kattelemaan, olisiko ollut emä ja vasa. Ja nekin tuli tosi varovaisesti pellolle pikkuhiljaa käveli. Ja mä ajattelin, että nyt taitaa tulla tilanne. Mutta ei. Sama efekti kuin silloin viime kerrallakin tunti sitten, että alkoi vähän siinä jo usko loppumaan, että haistaako ne meidät vai mikä tässä nyt oikein on, että ne ei uskalla siihen ruokinnalle tulla kunnolla. Kunnes sitten joskus 3 ja 4 välissä siihen peltoon paukkasi itse asiassa vähän useampikin peura samaan aikaan. Hiljaa odoteltiin ja katteltiin, kun ne siinä söi. Ja mä huomasin sivusilmällä, että nyt taitaa Lötjönenkin ajatella, että taitaa ruveta kohta olemaan hetki, jolloin voisi puristaa liipasinta. Oli siinä. Millain kävi? Kai se osui. Lähtikö se menee tonne oikealle? Se meni tuohon ojaan tonne. Tosta ton kuusen juuresta suoraan tuohon. Jaha, mutta ammuiko sä sitä mihin? Tuohon pytylle? Tuohon reunaan, tuon pytyn vasemmalle oikealle puolelle. No niin. No niin, mikäs tunnelma? En mä tiedä sanoa vielä, kun ei tiedä, onko se kuollut. Ainakin ammuit. Kyllä se ainakin plotkahti. Joo. Tää meni tonne pellon reunalle, tää näin. Se meni tonne ihan ton pellon perälle saakka. Sä ammuit sen tohon pytylle Tuohon kanssa? pytyllä, niin se juoksi sinne. Joo, joo. Se on vähän harottanut toi askel tässä. Oh, Tässä kato. joo. Täällä on laahannut jo vähän. Kestääkö, onko siinä vettä? Se on lirisee. Jaa, juu, täytyy kiertää. Kierretään tuolta ihmisten ilmoilta. Joo.
Vertaa. Kyllä se kuollut. Ja mitä? Toivottavasti. Siinä. Onnittelut. Kiitän. Työvoitto. Työvoitto. Markki pois päässä. Joo. Jaha. Ja hinataan kyytiin. Joo. Tää sieltä välistä. Mitäs se siitä sanoisi? Kyllä tää on hieno keksintö tää ahkio. Mä heitän repun siihen. Meinaatko vetää? Hei. Siinähän se on. Rautakiito lähtee Waakeriin 3 minuutin kuluttua. Viimeisiä kertoja jahdissa ja seuraajahtinsa jahti rupeaa kohta loppumaan. Lähdettiin tästä aamusta ensimmäisenä katsoa Tuomaksen ja Jukkan kanssa jälkiä, jos löytyisi tien vierestä, ettei tiedetään mistä lähdetään miesajolla vetämään. Jännä päivä tulossa. Onko siitä mennyt? Tuolla oli Mäkelän tiellä, oli jälkiäkin aika paljon. Tuolla. On vähän huonossa suunnassa, mutta jatketaan lenkkiä. Mutta ei se ole. Ei toi sama. Ei se on vanhempi Toi on vanhempi. No en oo kyllä ihan 100 varma. Se on varmaan mennyt tänne pellulle taas. Että mennään sinne Lahtipojalle, kun kyllä näillä nurkin tavaraa on. Niin tullut. Lähdetään vetään Ovaston tieltä. Tähän saakka pidetään tasaista alkuun ja sitten ajo jatkuu tästä näin. Ja sinne menee niin paljon porukkaa kuin pääsee ja sitten sinne mennään sinne Viitasen polkuun saakka passiin ja asetetaan toi ympärinsä. Siinä on tässä päivää. On siinä Meinaatko tuossa Mäkelän tiellä on kyllä peuran jälkiä aika paljon. Mutta sitä ei tiedä millä puolella ne on. Sitten, että Meitä on nyt 4 äijää siinä vetämässä. on aika hyvä. Aika hyvä. jos selvä pakojäljet on, niin niitä pitkin täytyy sitten lähteä. Joo. Ja Vasa mieluummin. Onks niitä puuttunut? Saatteko sä joku Vasa vai? Niitä puuttuu. Kaikkia peuroja ammutaan. Joo, ei oo mitään siitä. Onko siinä tavaraa? No, ainakin Mäkelän tiellä oli jälkiä perhonasta. Joo, joo.
Joo. Ja sitten puutot sieltä niin saadaan 2 torvea samaan. Ei muuta kuin hyviä kilometrejä. Kiitos. Hikistä taivalta. Sekin aikamoinen homma tässä kelissä tuo mennä hei. Polviin saakka lunta parhoissa paikoissa. Minkä päin me mennään tässä? Me mennään tonne reunalle ja me joudutaan sitten vaihtaa matsipaikkaa tän ekan pätkän jälkeen. Joo. Puhelin hiljaiseksi, ettei Ja niin tuu. joku soita jotain puukaatoa. Se on nimittäin vakio. Peijakas sentään kun niin. Mulla on sellainen käsitys, että ne vois tästä välistä tulla. Joo. Lappe, oot tarkkana. Mua pelästy täältä 3 kaurista. Voi tulla sinne. Se meni tohon Virtasen Raivon mökkiä kohti. Siellä on 2 pällistelee tänne tuolla perään. Vähän puskaa välissä. No se tilanne meni sitten siitä sivusuun, mutta starttaspa ainakin passissa odottelu aika räväkästi tällä kertaa. Siinä sitten samaan aikaan toisaalla hikiset ajomiehet jatko savottaansa ja käveli mettässä toitotellen torviansa. Osa menee pois. Joo, me otetaan toi vaakeri vähän niinku lahtivaja kohteeksi ja suunnataan sinne päin. Onko niitä pakke 3? Se tonne. Tarvitsi mennä tiukasti sitä jälkeen pitkin meidän, ne ei tunne peurat muuten pihalle. Että ne tekee mutkan ja kuuntelee, että mistä se ajomies menee. Joo. Kova pakkanen vielä, niin ei kuluta energiaa suotta. Joo, ne ei halua liikkua turhaan. Älkää vetelöikö sievillä paljon, että ne jäis sitten siihen pakken toivomaan alueeseen seuraavaksi.
Tätä lähemmässä ei tänään sitten kameran kanssa riistaa päästykään, mutta kyllä muissa passeissa oli ollut tapahtumia taas tänään ja hienosti oli ajomiehet saanut riistaa liikkeelle. Jahtikausi alkoi olla lopuillaan ja viimeinen viikonloppu oli käsillä. Kauris jahtiin sitten seuraavana. Tuossa on Jaakkolla semmonen paikka tiedossa, missä on tiennyt, että on kauriita ollut ja niin käy tuossa joskus 5 aikoihin. Yleensä kello on nyt katsotaan 15.21. Tää on kyllä ihan hienoa. Meidän seura-alueella saa 1 kauriin ampua per mies ja loppukaudesta joskus laitetaan lisäkiintiöitä niihin, jos tuntuu, että on ammuttu vähän, se ei ole kaikki ampunut. Esimerkiksi mä en ole vielä ampunut omaa kaudestani tänä vuonna pois ollenkaan. Ei mitään, lähdetään ajelemaan. Kaurisjahti. Kaurisjahti ja joukoitetaan toista. Tuo missä on toi nuolukivärääpä. Joo. Siellä. Ja sit tuossa on toi kamera, niin tuossa näkyy tommonen vähän myllätty paikka. Joo. 5 metriä kamerasta tuohon mä sen eilen ammuin kanssa. Jaa, niin tonne oikealle. Niin, tohon, niinku tohon lähemmäs. Joo. Ja tuo on toinen ruokintapaikka kanssa. Aha. No niin. Perhana kun veti ihan linssi huuruun tästä kamerastakin. Se menee herkästi. Ilta alkoi siinä pikkuhiljaa tulemaan ja iltapassiin kun lähtee, niin se hämärä on aina se ensimmäinen vastus, mutta kyllä sieltä sitten riistaa taas kameran eteen tuli, mutta ei kauriita tällä kertaa. Sieltä tuli peuraäiti vasansa kanssa ruokinnalle. Mutta nekään ei oikein pysähtynyt missään vaiheessa ruokinnalle, vaan käveli itse asiassa vaan ohitteen. Eikä meillä kummallakaan olisi ollut enää peuralupia pystyssäkään, ettei sen puoleen, mutta siinä odoteltiin vielä jokunen tunti tämän tapahtuman jälkeen ja katteltiin. Mutta ei oikein mitään tahtonut tulla sitten siihen ruokinnalle sinä iltana. Jaha, ei se auta kun lähtee. Ei se auta kun lähtee sitten, joo. Kuva siitä. Kato joo. Sillä on toi toinen jalka tommonen. Joo. Toi taas kyllä saada pois. Joo, on se muutenkin joo. vähän tommonen. Oh. Siinä illalla päätettiin, että
tullaan kokeilemaan vielä seuraavana aamuna varhain. Ja se oli itse asiassa koko peurajahtikauden viimeinen aamu ja viimeinen mahdollisuus. Huomenta. Josko se nyt sitten tulisi? Se olisi viimeinen aamu. Issuksessa siinä, jos se sattuu olemaan. Jossain taka varmasti on tuossa jossain lähellä. Kyllä ne nyt perhana tänään tulee. Me ehdittiin siinä itse asiassa 3 tuntia istumaan ja alkoi jo ihan aurinko paistamaan pikkuhiljaa. Mä rupesin ajattelemaan, että tässäkö tää nyt oli, että viimeisellä kertaa jäädään vielä tyhjin käsin, mutta yhtäkkiä Jaakko siinä mun vieressä sanoi, että Kauris, oikealla puolella. Ja juuri kun se pääsi siihen ruokinnalle, niin sehän pelästyi heti jotakin ja pomppasi heti poispäin. Siinä vaiheessa kävi mielessä, että ai, tässäkö tää nyt kuitenkin meni, mutta kääntyi vielä takaisinpäin kuitenkin ruokinnalle. No niin. Perhana. Onnistuihan se sittenkin. No, kyllä se sitten onnistui. Yhdestä viime. Se kävi tuossa 2 kertaa sillai pelästyikin jo jotakin. Joo, kaula pitkällä perkele meni. Joo. Mikä siinä oli? Joo, en tiedä. Ai. Kyllä oli komia lopettaa jahtikausi tähän hei. Oli kyllä. Sitten saadaan siinä vielä tonne Lahtivajalle. Niin.